Tervetuloa Sähkömustangin kyytiin Saariselälle. Kovin on pimeää tässä kohtaa vielä täällä Härmän suunnalla. Lähdettiin tuossa aamu 6 ajelemaan ja tarkoitus tosiaan tykitellä Saariselälle tässä nyt saman päivän aikana, että tässä nyt semmonen 12-13 tuntia varmaan on suorituksen aika sitten mitä tähän menee ja katsellaan kuinka homma sujuu. Ja tosiaan akku oli ladattu täyteen ja vielä sitten ajastettu tuo lähtö tuohon kello 6, niin pitäisi olla nyt sitten niin, että akkukin on lämmitetty valmiiksi siinä. Ja ei nyt toki kovin kylmää ollutkaan, nytkin +2 edelleen näyttää niin kuin oli tuossa lähtiessäkin, että ei nyt sillä lailla niin talvinen keli, mutta toivottavasti tuolla pohjoisessa on talvinen keli ja olisi sitten luntakin ja pääsisi oikein jopa vähän hiihtämään ja laskettelemaan, niin se olisi kova sana. Mutta katsellaan, miten tässä mennään. Taisi olla niin, että Raaheen oli auton mielestä ensimmäinen lataustoppi, mutta se ei nyt tiedä sitä, että meillä on nuo telineet ja boksi tuolla katolla, mitkä nyt jonkin verran lisää varmasti kulutusta, niin katsotaan nyt sitten, stopataanko oikeasti siinä vai joskus aiemmin. Ei nyt aivan kauhean talvinen tämä keli tosiaan täällä lähtöpäässä ollut, että kohtuu märkää kyllä on. Mutta alkoi se siitä kuivua, kun vähän päästiin pitemmälle. Sitten se olisikin tämä aamun ensimmäinen hörpyttelytauko, eli ei muuta kuin tuosta letku kiinni Fortin ohimolle. Ja valemekaanikkokin pääsi vähän harjoittelemaan jo ajohommia. No niin, päästiin raahelaisten Prismaan. Niillä on tällainen kovettu uusi Prisma-viritys täällä. Ja täällähän oli hyvät lataussydeemit tosiaan. Täällä oli 6 kipaletta Apsin laturia tässä. Niin pari oli kyllä vissiin rikki, mutta tästäpä tuolta näytetään virtaa tulevan ja katsellaan sitten mitä saatiin. Tosta näkyy vähän käppyrää. Autohan siellä tietysti rajoittaa ja eikä ole päästy edes yli 100 kilowatin. Ei ole kyllä nyt lämmitettykään tähän laturille ollenkaan. Että muuta kuin se mitä lähties kotona lämmitettiin ja sitten on matkalla joko jäähtynyt tai ei, mutta tuollaista parhaimmillaan jotenkin 90 vähän päälle tullut näköjään tuossa aivan startissa. Mutta sieltä tuo täyttyy. Muuten on mennyt leppoosasti tuo matka, mitä on vähän väsyttänyt tietysti, kun aikainen aamu, kun 5 piti herätä ja yöunet ei mitenkään kauhean pitkät ollut. Tietysti illalla vielä sinne valmistella lähtöä, pakata ja muuta. Ja sen verran tuossa matkallakin oli tuollaista ei niin leppoosaa, että sieltä joku pirkka logoilla teipattu kuorkkikuski meinasi ensin ajaa kolmion takaa eteen ja sitten hetken päästä kun sai meidät kiinni, niin pörräsi siinä takapuskurissa hyvän matkaa ja meni se lopulta ohi sitten kun vähän niin meni siihen linkkapysäkille hetkeksi ja sitten katsoin, että no mites paljon kovempaa sieltä olisi mennyt. Niin se oli semmoinen 1 kilometriä tunnissa, mitä se halusi ajaa sitten kovempaa, kun se pääsi edelleen. Että oli todella niin kuin tarpeellista päästä ohi ja hinkata siellä takana. Kun ihan tyhjät tiet oli muuten siellä pimeässä 200 ajettiin peräkanaa, niin jotenkin tuntuu, että ammattilainen asia. Mutta joo, onkohan tuossa 3,5 tuntia nyt päästelty vai mitä. Ja kyllä todellakin tekee mieli jaloitella takapenkiltäkin sieltä vähän kuuluu, että ei kyllä pitää ajaa yhtään pitemmälle. Siinä mielessä nyt ei yhtään liian aikaisin tullut tämä stoppi. Käyn nyt vähän kaupassa pyörähtämässä, siitä suuri vielä nälkäkään ole. Evästä oli mukana ja näin, niin vietetään pieni tovi tässä ja sitten jatketaan matkaa. Syödään seuraavalla stopilla sitten vasta. Ja joo hei niin, kamerana tämä DJI:n Osmo Action 6 nyt tässä käytössä, että tää tuli joululahjaksi. Itse asiassa te ostitte tämän joululahjaksi mulle, kiitos vaan. Eli tubetuloilla ostin tämän kameran nyt. Mulla vähän ne GoProt alkaa olla vanhoja, se on se 8 on se paras mikä mulla on niistä, niin nyt täytyy lopulta päivittää tätä pikkukamera-osastoa, niin tonne päräkuskata mukana. Ei oo tilaa ottaa mitään järkkärikalustoa mukaan, auto on muutenkin aivan kyllänsä täynnä, niin katsotaan miten tämän kanssa pärjätään. Niin tää on samalla testi nyt sitten tälle kameralle kanssa. Tuosta lasin läpikin vähän näkyy, että kyllä siellä on aika täyteen pakattu auto.
Niin, aletaan jatkaa matkaa. Katsotaan ensin täältä vielä, mistä se tuli se. Tuosta latauskäppyrää, eli siinä kun 80 on tullut täältä, niin on toi dropannut aika reippaasti taas tuosta sitten toi lataus. Niin kuin aina, niin ei tässä kannata enää istua, kun ollaan muuten valmiita, niin lähdetään jatkamaan matkaa. Ja sitten taas ajot jatkuu ja matka on kyllä aika lailla riittävästi vielä jäljellä, että ei toivoakaan vielä, että oltaisiin perillä. Oon mä tässä Oulussa ja on makiaa. Ja auto on sitä mieltä, että me ladattaisiin tuolla jossakin Keminmaan paikkeilla. Sen takia Helenin laturia tuolla tyrkyttää, mutta tuossa aiemmin näytti, että olisi kantamaan jäljellä hyvinkin tuonne Rovaniemelle, mutta tuossa sen verran satasen pätkää on, niin varmaan toi boksin ilmanvastus vaikuttaa sen verran enemmän siinä, että on vähän kulunut ehkä enemmän, niin katsotaan nyt sitten, että kuinka päin tehdään. Kummas ladataan sitten lopulta. No, telineet ja boksi niin huomattavasti miedommin kuuluu nyt kuin mitä Teslan kanssa. Toki on eri telineet nyt sitten, mutta sama boksi. Kyllä se tuossa kun ruvettiin Oulusta etenemään pikkuhiljaa eteenpäin, niin kelikin rupesi pikkuhiljaa näyttämään jo vähän siltä, että luntakin saattaa ruveta johonkin kohtaan vähän näkymään. Ainakin Pientareilla tuossa alkuun rupesi vähän olemaan valkoista ja pikkuhiljaa sitten itse asiassa rupesi taivaaltakin tulemaan jo jotakin. No niin, päädyttiin tähän vähän niin kuin puoliväliin oikeastaan, eli ei jääty siihen Keminmaahan eikä Rovaniemellekään asti päästy, mutta ollaan tässä, mikä mäkipeura tämä oli tämä välis, tämä stoppipaikka tässä, ja tässä oli Plugitin latureita ja tuosta tökkäsin sitä kiinni. Äsken epäonnistui tuo ensimmäinen latausyritys, mutta nyt se taisi lähteä rouskuttamaan, ainakin tuossa näyttää nyt puhelimessa siltä, että jotakin siellä taitaa tapahtua. Ehkä joo, koska äsken oli latausaseman vika. Se lähti sieltä pois noin, ja aika paljon vei sähköä tuossa satasen alueella, kun päästi tämän boksin kanssa, kun tämä kelikin rupesi olemaan tämmöinen vähän kehno, niin vähän jo tuntui, että kuinka tämä tässä piisaa tämä mehu, mutta hyvinhän se piisasi, kun nyt sitten oli vielä 13, kun meillä oli prosentteja jäljellä, kun tähän tultiin, mutta me jo vähän rupesin niin vauhtia tuossa himmaamaan, että varmuuden vuoksi kun en ole koskaan kauhean tyhjäksi tätä edes ajanut, että mitenkä tämä nyt sitten menee, mutta ihan hyvä näin. Niin nyt mennään syömään tässä välissä ja sitten meno jatkuu, mutta täällä on tosiaan hyvin talvinen kyllä tämä keli jo, että -1 on lämpötila ja tällaista räntalunta täällä tulee. Kulutusta muuten vielä näkyy tuosta 26 kilowattituntia on ollut tuossa nyt toi viimeisen 3 tunnin kulutus, eli ilmeisesti siitä viime latauksesta tosiaan sitten 243 kilsaa tultu ja 26 sitten hörppinyt. Alkumatkasta taisi mun mielestä olla 24 siinä, kun katsoin jossain kohtaa tuota kulutusta, että nyt sitten tämä keli varmaan vähän vaikuttanut, ja toki toi eniten vaikuttanut varmaan toi niin kuin suurempi nopeus. Tässä näytti nyt latauksen pituus olevan 51 minuuttia, eli siellä kun nyittiin niitä hampurilaisia naamariin, niin siinä se meni ihan sujuvasti tuokin aika. Rovaniemeen kun lähestyttiin, niin toi keli oli edelleen nollassa, mutta alkoi ihan näyttää jo niin kuin siltä, niin kuin olisi talvikeli, että tie oli aivan oikeasti jo valkoinen kauttaaltaan, ja toinen oli tietysti vähän märkää vielä, mitä tuolta taivaalta tuli, kun keli tosiaan oli sen verran lämmin. No niin, syötyä tuli ja tultiin jo tänne joulupukkia katsomaan. Mun piti päästä välttämättä katsomaan joulupukkia, mutta eihän sitä täällä näkynyt, kun täällä on muutama muukin. Täällä on tultu niinku joka paikasta katsomaan joulupukkia. Täällä on jäätävä määrä turistia, mutta ei siinä, se on aivan hyvä. Ja tämä Hannes Myrskykin on löytänyt tänne näköjään se pikkuhiljaa, että alkaa tuulemaan jonkun verran. Ja tuossa matkalla kun mentiin, niin rupesi olemaan vähän semmoisia jäisiä raiteita tiessä, niin vähän epämiellyttävää, kun se tuuli välillä pökkii sitten sivulle päin siinä, mutta se on sellaista. Ei tästä nyt kauhean pitkään nyt enää ole. Sitten lopulliseen lokaation Saariseljälle, mutta katsellaan nyt tässä vähän meininkiä ja maha on ainakin täynnä. Vedin jonkun, mikähän siellä Hesessä oli, joku jättipekoni-ateria. Tietysti kun autossa istumisen kuluttaa niin valtavasti energiaa, niin piti tankata sitten oikein kunnolla. Niin
ehkä ei taas paras valinta, mutta ainakin nyt jaksaa taas kaffikuppia siitä kylkeä ja näin. Ja kun energiajuomakin tuolla odottelee vielä, että sen voisi tuosta kietaasta, niin kyllähän se siitä sitten. Kyllä täällä vähän alkaa tämmöistä talvista meininkiä olemaan, mutta sinänsä kiva, kun ei tätä paljon vielä tälle talvella nähnyt. Ei ole tuolla lakeuksellakaan ollut paljon muuta kuin siinä yhdessä vaiheessa sitä lunta tuli, mutta ei kauaa ollut, niin se katosi aika äkkiä. Ja tuota suolamoskaa on tuossa tien päällä sitten lentänyt koko ajan lasiin, että ihme, ettei ole vielä pesuneste loppunut. Piti kotonakin köyttää oikein liinalla trampoliini kiinni lipputankoon, kun se on vielä jäänyt talveksi sinne meillä jemmaan, ei ole tullut sitä kasattua sille pois se tramppaa, niin josko se pysyisi paikallaan sitten, jos se myrsky siellä vähän riepottelee. Se vissiin on siellä kotopuolessa saattaa puhaltaa vähän kovempaakin mitä täällä. Joo, meinattiin käydä tuossa pukipajalla mikä tuolla on, mutta se oli niin tukos, että ei sinne kyllä mahtunut ollenkaan. Muut meni sinne vielä lämmittelemään, mutta mä luulen, että varmaan aika pian tästä jatketaan matkaa sitten. Päästään perillekin. Aika mukavasti tämä on mennyt, ei mitään suurempia kipuja ole kyllä ollut, että ihan ok. Rovaniemen jälkeen tämä keli alkaisi kyllä jo aika sotkunen olemaan, että ihan oikeasti oli vähän semmoinen epämiellyttävä jo. Ja toi oli aika mielenkiintoinen kyllä toi jälkikäteen katsoa, mitä toi Osmo Action 6 oli saanut aikaiseksi, kun se valkotasapaino oli aika mielenkiintoinen välillä, että tuli niin kuin vihreätä ja punasta ja no kaikenmoista. Kattokaa nyt itse. Okei, se oli sodan kyllä sitten tässä kohtaa. Käytiin jo tuossa kaupassa ja vessassa ja nyt latauksessa tässä. Ja, oli mukavasti katkenut kesken kauppareissun tuo lataus. Tämä oli vaan 57% tuossa kun päästiin autolle, mutta näytti kyllä, että oli toi viereinenkin ID tuossa katkennut, että tolpan mukaan silläkin jatkuu äsken vasta tuo lataus samaan aikaan kuin meilläkin, että se oli joku härö sitten päällänsä ja oli vähän huonoa keliä tuossa matkalla, aika hiljaakin sai ajaa välillä osittain omasta syystä, että mä nyt ajelin jotenkin 80 siellä Satkun alueella ja tuntui, että ajankohan mä vähän hiljaa, kun siellä muutama on jo perässä siinä, että pitäisikö niitä päästään ohi, mutta kohta siellä tuli sitten jono vastaan, saatiin kiinni, missä ajettiin sitten 60, no välillä 70 ja siinä letkassa sitten ajeltiin tänne Sodankylään, että kyllä siellä oli sitten vielä hitaampia kuin minäkin sitten liikenteessä. Mutta joo. Viimeinen stintti tästä nyt sitten Saarisella joku reilu tunti vissiin ja sen verran ostettiin tosiaan. Pärjätään huomiseen, että näytetään makasti pizzaa ja leipää ja muuta tuossa mukana. Sodankylän jälkeen niin se Hannes-myrsky alkoi niin kuin oikeasti saapumaan niin kuin tänne paikan päälle ja vaikkei se nyt täällä päin ehkä niin kova ollutkaan mitä tuolla meillä päin, niin kuitenkin niin aika lailla pöllys lumi välillä, että se työnti tuolta niin kuin ojista ja mettästä sitä lumipöllyä tuohon tielle, niin että oikeasti piti välillä hidastaa oikein reippaasti, kun ei meinannut nähdä yhtään mitään. Tässä silloin jotenkin niin kuin visualisoituu tämä myrsky tosi hienosti, että mukavasti pöllyä. No niin, päästiin vain perillekin ja oli melko huono keli tuossa lopussa ja mikä tämmöinen Hannes-myrsky olikaan, niin pöllytti kyllä lunta aika mukavasti siinä. Ja siitä jotenkin pätkää tuossa varmaan onkin, mutta ei tästä reissusta ilman jännitystä selvitty muutenkaan, koska mulla oli tämä hukas. Täällä on siihen tähän Osmon kameraan, mikä mulla on kädessä, niin nämä ND-filterit, jotka ostin samalla kun ostin tämän kamerankin, niin jos sattuu, että vaikka tulisi vähän kirkkaammaskin valosta tällä kuvattua, niin näitä ei Raahen jälkeen löytynyt mistään, mutta
nyt sitten kun päästiin tänne perille ja rupesin tuossa tonkimaan, niin kyllähän sieltä Kuoleman laaksosta, eli sieltä penkin ja keskikonsolin välistä sitten löytyi. Mutta ihan ilman vahinkoja ei selvitty, että on siellä aina jotenkin terävääkin monesti siellä, niin johonkin penkin kiskoon näköjään sitten teloon käteni. Seuraavana päivänä oltiinkin sitten jo lumilautailemassa täällä kaunis päällä ja no, se on aina mukavaa hommaa, ei siinä mitään. Siinä oli kätevät testailla vähän tätä kameraakin samalla, eli tuo kepakon saa tuosta aika nätisti pidennettyä, niin sillä sai ihan hyvin tällaista vähän kauempaa otettua niin kuin kuvakulmaa tähän touhuun. Tää tämmönen valoreitti oli kyllä aika hienon näköinen, että jossakin somevideoissa sitä nähtiin, kun joku influencerit oli tätä kuvaillut ja hetki piti oikein ihmetellä, että mihinhän tämä täällä niinku on, mutta kyllä se sitten vain löytyy ja periaatteessa aika yksinkertaisesti saatu niinku tehtyä tosi kivan näköinen tämmönen reitti kyllä. Tätä pulkkailuahan siinä kyllä aiemmalla videollakin siinä 25 vuoden tilinpäätösvideolla vähän jo nähtiinkin, mutta tässäkin vielä vähän lisää. Tämä on kyllä aivan vallottavan mukavaa puuhaa, että kannattaa käydä kokeilemassa, jos täällä suunnalla on, niin saa kyllä ihan reippaat vauhdit tossa. Jonakin iltana siinä kömmittiin tänne Iisakkipäällekin ja tämä oli niinku enemmän vissiin lumikenkäreitti, mutta se oli kuitenkin sillä hyvin pakkautunut tuosta tuo polku, että aika korkealle päästiin kyllä niinku ihan kävellen, mutta sitten kun päästiin sinne asti, että ei ollut enää oikein puita kunnolla, niin siellä oli kyllä tuiskuttanut sitä lunta sen verran, että sitä oli niinku polveen asti ainakin, niin sitten ei ollut kyllä mitään toivoa enää päästä etenemään siellä, niin oli pakko kääntyä takaisin. Sinänsä harmi, kun ei päästynyt ihan sinne huipulle asti käymään, mutta ihan kiva tuolla oli otsalampujen kanssa seikkailla ja kömpien menemään. Aivan hauska juttu. Käytiin joku päivä Kultamuseossakin. Se oli ihan mielenkiintoinen reissu kyllä ja aina kiva, jos museossakin piipahtaa välillä, jos aikaa on. Ja tästä nyt vaan näkee samalla vähän, että minkälaista tämä maisema täällä oli sitten, kun oli tämmöistä niin kuin oikeasti talvista ajomaisemaa. Ja ihan alkoi jo olla kylmäkin, että siellä 20 ja 30 välillä oli toi lämpötila siinä pakkasen puolella, niin kyllä tässä sitten tultiin huomaamaan, että kulutusta jonkin verran autolla oli. Tuoskin näkyy 39 kilowattituntia kulutus tuossa kohtaa, niin ihan miehekkäitä lukemia. Noniin, siinä tehtiin museoreissu ja tuonne Kultamuseoon ja 18 pinnaa jäin, kun tultiin ja edelleen kylmä on 24 tuossa lämpötila. Matkalla tosiaan kylmempääkin oli ja Nesteen Recharge pömpeli lähti siellä raksuttelemaan, tuossa oli Eniakki tuossa vieressä, niin näin päin se näköjään kuitenkin paremmin tämä mussi tähän meni. Että voitin ensin peruuttaa, niin ei oikein tuo kaapeli ylettynyt, mutta ihan ok meni näin päin sitten. Ja katsotaan, meidän kulutus 33 kilometriä, tämä on nyt sitten se paluumatka sieltä museolta, niin 33 kilsaa ja keskikulutus 36 kilowattituntia satkulle, että aika paljon. Että tuolla on ehkä sitten se 250 kilsaa ehkä ajelisi sitten niin täydellä akulla. Näin se on. Eikä edes ajettu 100 tuossa niin kuin satasen alueella, että 890 siinä niin tuo boksi ei söisi sitten aivan niin paljon rangea, mutta joo. Katsellaan kuinka hitaasti tämä alkaa täältä raksuttelemaan. Joo, 23 kilowattia on tällä hetkellä lataustehot. Kyllä vähän arvelinkin, että ei se kauheasti ehdi, vaikka lämmitettiin kyllä, navigoitiin tähän laturille sieltä poispäin tullessa, että se lämmittäisi tuota akkua, mutta tällä kelillä niin vaikka on ajettukin ja tosiaan vähän koitettu esilämmittääkin sen vähän mitä tuossa nyt ehtii, niin ei se aivan kauheasti auta, kun on näin kylmä ja akku on aika iso tässä kuitenkin, siellä on sitä massaa paljon, niin se ei tuosta paljon kummentu. Tulo on sentään vähän nopeampaa kuin 20 ja alle tuli viimeksi, oli toki akku täydempi. Käytiin tässä eilen lataamassa. Niin. No, katsotaan kiihtyykö se yhtään tosta. Noniin, virta on saatu vähän lisää, eli 31 minuuttia on ladattu ja meillä on 33% akussa. Latausnopeus on noussut huikeaan
33 kilowattiin, että on tämä aika hidasta. Nyt jo huikea 38 kilowattia latausnopeus, kun akku lähestyy kovaa vauhtia puoli täyttä. No, eipä se siitä paljon enää parantunut, että ei ole kiireisen ihmisen hommaa, tämä kyllä ei. No joo, olihan tuo aika farssi kyllä tuo tämän päivän lataustouhu ja eilisen kanssa, että no sen eilisen ehkä ymmärrän vähän paremmin, kun siinä oli vaan tosi lyhyttä ajoa sillä autolla, että käytiin tuolla rinteessä ja sitten sieltä pois lyhyt ajo, mitähän sieltä on kilometri 2 tuohon keskustaan lataamaan sitten, niin oli varmasti akku tosi kylmä ja ei tullut kuin se 20 kilowattia sitten sieltä autoon sisälle, mutta tänään nyt kuitenkin me on ajettu sillä ensin puoli tuntia sinne museolle ja sitten sieltä museolta ajettiin taas takaisinpäin puoli tuntia ja siinä sitten koko sen paluumatkan myöskin oli navigointi sillä auton omalla navilla sitten siihen laturille, eli sen pitäisi kyllä silloin esilämmittää, niin alkuhan sieltä ei tullut juuri yhtään sen paremmin, ja lopulta sitten parhaat, mitä saatiin, oliko se joku 37 kilowattia tai jotakin, ja tuonne johonkin 80% kieppeille sitten tuli siinä ladattua, että kesti kyllä tosi kauan, riittiköhän 1,5 tuntia, että se tuli sitten sinne asti, kun se oli kuitenkin alle 20 se varaus, kun sinne mentiin, oliko se 18 tai jotain, niin oli farssi kyllä. Että toi on ehkä jopa niinku, mun mielestä niinku se haastavin niinku sähköautoilujuttu, että jos ei ole mahdollisuutta niin kuin ladata, niin kuin tässä nyt ei mökillä ole lupaa ladata mistään noista lämmityssydämeistä tai mistään, ja sitten aika kylmäkin on, ja sitten tuolla on ainoastaan tuossa kylällä sitten noita pikalaturia, mikä toki on hyvin siinä ollut tarjolla, ei ole mitään ollut sen osalta ongelmaa, että sinne on aina päässyt kyllä hyvin ja näin, mutta että niin kuin nämä tämmöiset lyhyet siirtymät sitten vie aika paljon sitä virtaa, varsinkin jos vielä vähän esilämmittää autoa, että sinne tarkenee mennä ja sitten ajetaan muutama kilometriä, sitten se taas jäähtyy se auto siinä jonkun aikaa ja sitten lähdetään. Sitä kuluu aika lailla sitä virtaa kyllä sitten tämmöiseen hyppimiseen, että ehkä tämä on mun mielestä kyllä niin kuin se hankalin niin kuin sähköautoilujuttu, että toi pitkän matkan siirtymä, niin ei se mun mielestä niin kuin ole mikään ongelma, että siinä akku on lämmin ja virtaa tulee hyvin ja kuitenkin taukoja pitää, ainakin meidän porukalla pitää, niin se on ihan ok, mutta sitten mä tällainen niin kuin pieni siirtymätouhu täällä niin kuin paikan päällä ilmaista kotilatausmahdollisuutta, niin se on kyllä hankalaa, että jos niin kuin pitäisi jatkuvasti elää tällaista, niin sitten en tykkäisi kyllä sähköautolla ajaa yhtään. Mutta tämä on meille tosi harvinaista, niin sikäli niin kuin asian suhteen ei ole kyllä yhtään mitään ongelmaa, että nyt varsinkin näin kun ollaan lomalla, niin ei nyt niin kauhean kova kiire ole muutenkaan, niin ei mitään hätää, mutta tuosta niin kuin aavistuksen epämiellyttävää. Mustangi ei ole ainakaan se auto, millä kannattaa lähteä tuollaista elämää kovin paljon viettämään, että joutuu ihan tosi kylmään akkuun lataamaan, että se ei kyllä ole kovin hanakka silloin sinne tavaraa ottamaan, että kyllä mun oma muistikuva ainakin siitä Model 3 on, että se kyllä kylmäänkin akkuun otti selvästi reippaammin virtaa mitä tämä. Niin tuosta rengasasiasta mun piti kanssa vielä mainita, eli Nasta-renkaathan tuohon Mustangiin nyt tuli sitten kovan pohdinnan jälkeen hommattua, ja se on ollut kyllä mun mielestä hyvä valinta, että voin suositella kyllä, että toi on niin paljon hiljaisempi kuitenkin, ainakin mitä siihen Teslaan vertaa, että nastojen ropina ei ole kyllä häirinnyt mua, että sikäli niin kuin ei mitään ongelmaa. Ja toki toi nyt oli ihan hyvät nastat, mahtoikohan nyt sitten olla Michelinit vai Bridgestoneit, jommat kummat. Nämä oli kai TMN-testissä, oliko ne jaetulla kakkossijalla sitten, ja niistä toiset nyt sitten tuli. Nokialaiset sen kai jälleen kerran voitti vissiin sen testin tänä vuonna, mutta joo, siis pito on ollut hyvin ja niin kuin se mitä eniten pelkäsin, että onko se meteli kuinka kova, niin ei kyllä niin kuin kuivalla asfaltillakaan niin mitenkään niin kuin suuremmin häiritte se ropina. Että totta kai se nyt jollakin lailla huomaa, että nastarenkaat on alla, mutta että ei mitään semmoista, että kun jotenkin siinä Model 3 kesärenkaakki oli jo liian äänekkäät, niin ei ole mitään ongelmaa tässä. Että varsinkin kun tuolla autolla nyt on taipumusta siihen, että se aika hyvin sitä perää tarjoaa sitten kuitenkin sivulle päin sitten, että se on ehkä säädetty se luistonesta vähän semmoiseksi niin kuin, pientä hauskuutta sallivaksi, niin kuin, että se saattaa sitten niin kuin välillä pikkasen antaa enemmän luistoa, mitä joku toinen auto antaisi, niin kyllä noin nastapyörät sitten kuitenkin tuo semmoista mukavaa niin kuin turvallisuuden tunnetta näin talvella sitten. Mun mielestä tosiaan siinä neliveto Model 3 oli siis KitKat oikea vaihtoehto, ja tässä nyt sitten taas nastat, että vaikka niin kuin ihan samoissa maisemissa autoilla sinänsä ajetaan, niin on se autostakin kuitenkin kiinni, että mitä sinne kannattaa alle laittaa. Ja tässä tapauksessa ainakin niin kuin tämä niin kuin vetotapa ja sitten tämä niin kuin äänieristys on ne, mitkä niin kuin meikäläisen päätöksiin on vaikuttanut.
Tonne Kaunispään huipulle pääsee ihan autollakin ajamaan suoraan ja siinä on ihan kivoja maisemia kanssa. Näkee mukavasti tuota rinnettä sitten aika pitkälle täältä. Mutta sitten alkaa se kotimatka ja tää on nyt sitten varmaan se videon mielenkiintoisin osuus. Eli sori teille, jotka ette jaksanut katsoa tänne asti, mutta olisi kannattanut. Tämä aamun pimeydessä autosta kuuluva titityy ei ole mikään mun lemppari drum and bass kappale, vaan kohta se vielä vähän lisää, mistä on kyse. No niin, terve! Nyt ei voi kyllä muuta sanoa muuta kuin, että terve! On kyllä ollut sellainen seikkailu tämä meidän kotiinpaluu nyt sitten tuolta Saariseljältä, että ei ole kyllä ikinä ollut näin seikkailun täyteistä matkaa sähköautolla toistaiseksi. Tämä on nyt just se, mitä niin kuin ne paatuneimmat polttiskuskit ajattelee, että minkälaista se sähköautoilu on, niin tämä on nyt sitten ollut just se reissu, että joskus kai tämäkin pitää kokea. Ja aloitellaan nyt siitä, kun lähdettiin sieltä tosiaan mökiltä liikkeelle. Meillä oli 6 startti ja no herätys oli 5 suurin piirtein ja tosiaan varmaan aika lailla 6 päästiinkin liikkeelle ja siinä viimeisiä tavaroita laitettiin. Mä en ollut eilen tuonne Frankkiin laittanut mitään tuonne eteen, kun saatiin niin hyvin pakattua tuonne boksiin ja takaluukkuun ja siinä sitten kun tehtiin lähtöä, niin menin laittamaan sinne tavaraa ja siinä kävi näin. Tää on nyt edelleen siinä mallissa, missä se oli siellä mökillä lähtiessä, eli ei ole kiinni, mutta ei ole aukikaan. Se ei tosiaan kumpaankaan suuntaan mene, sitä ei saa kiinni painettua, se ei lukitu vaikka sitä kuinka rynkyttää siinä. Ja toisaalta sitä ei myöskään saa auki, se ei aukea sieltä sovelluksesta, se ei aukea auton sieltä ruudulta, se ei aukea siitä manuaalikahvasta kiskomalla ja samalla sieltä kun toinen nyppii sitä ylöspäin, se ei aukea, eikä mene kiinni, ei millään lailla. Ja no me todettiin, että no vaihtoehdot on aika vähis, että jos täältä tänään halutaan pois, niin se on vähän niin kuin lähdettävä sillä vaan ajamaan. Ja niin on sitten ajettu. Se plimputtaa koko ajan semmoista tintirin, se auto siinä niin kuin ihan jatkuvasti tuon takia. Ja samasta syystä ei voi esimerkiksi musiikkia kuunnella auton kaiuttimien kautta ollenkaan. Mutta me on sitten vain puhelimia pantu soittamaan musiikkia tuossa keskikonsolissa, niin se peittää sitä plimputusta, ettei se nyt sitten kauheasti häiritte. Mutta se on semmoinen yksi kiva bonus ollut tuossa toi Frankki. Me on itse asiassa annettu sille lempinimi, se on Klonkku. Etuklonkku. laitetaan tavaraa. Mä en tiedä mistä se oikein tuli. Kai se jotenkin siitä luukkusanasta sitten tulee, että ei tuossa nyt niinku saunaklonkkua ainakaan varsinaisesti voi pelata, jos ei, no niin, en mä tiedä sitten, jos istuu tuossa Frankin päällä sitten siinä rivissä, niin en tiedä, mutta se on klonkku nykyään. Se on niinku tämä yksi riemu tässä hommassa. No sen kanssa on pärjätty, se ei onneksi ole tullut silmille sieltä, sitä on saanut jännittää ja en ole uskaltanut ajaa 100 sen takia, että ettei se ole niin paljon ilmaa sinne väliin, että se lähtisi siitä sitten leipomaan itseänsä yläpäin. Sitten tämä lataamistouhu, tämä lataamishirvityskammotus, mitä tässä nyt on tämän auton kanssa koettu, niin sehän meni sillä lailla tosiaan, että ensimmäinen stoppi otettiin Sodankylässä. Siinä piti ruveta ottaa lisävirtaa, kun meillä oli joku 90, kun lähdettiin sieltä mökiltä ja tietysti aivan kylmällä autolla siitä startti aamusta, kun nyt ei mitenkään pystynyt lataamaan siinä mökillä sitä ja näin, niin Sodankylän laturiin ja se latasi justiin niin huonosti, mitä siinä aiempina kertoinakin, kun on kylmää akkua ladattu, että vaikka oli 1,5 tuntia ajettu sillä autolla ja oli navigoitu sinne laturille, eli siinä olisi ollut hyvin aikaa lämmittää sitä akkua siinä esilämmityksellä, niin ei kerta kaikkiaan 20 kilowattia se rupesi työntämään sinne akkuun ja paras mitä nähtiin, niin taisi olla joku 25 kilowattia, että aivan siis jäätävän hidasta latausta ja no siinä sai syödä eväitä sitten oikein nurakalla, että siinä kyllä istuttiin aika hyvä tovi siinä laturilla ja no en tiedä, se oli kyllä varmaan surkein latauskokemus ikinä, mutta ei se siitä paljon parantunut. Lähdettiin liikenteeseen, niin seuraava stoppi otettiin sitten Rovaniemellä ja siihen mä nyt sitten jo tiesin, että okei, tähän täytyy jotenkin varautua, niin mä pumppailin jonkun verran kaasua ja regeniä siinä sitten, että sais vähän sinne lämpöä akkuun menemään, niin sitten saatiin jo vähän parempia lukemia. Et siinä Rovaniemellä sitten
se oli varmaan jo 60 päälle sitten, mitä ne ihan parhaat lukemat oli, mitä siinä tuli. Että se nyt oli semmoinen niin kuin jo puolijärkevä stoppi, mutta se ei nyt aikataulullisesti sillä lailla ollut, että no, vähän soppailtiin kaupasta evästä ja tällaista siinä, mutta että kyllä siinä aika paljon jouduttiin istumaan ja odottamaan sitten autoa siinäkin. Ja kelithän oli siis tosi kylmät siinä niin kuin ennen Rovaniemeä, Sodankylän Rovaniemen välillä taisi olla 37 kylmimmillään. Vai oliko se siellä ennen Sodankylää? No, joka tapauksessa 37 oli kylmin pakkanen, mitä siinä välillä oli. Että kyllä tuli niinku testattua tämän niinku kylmäominaisuuksia heti kunnolla. Ja kyllä siinä vähän niinku jo varpaat rupesi olemaan viileänä, että mulla ei mikään hääviset kengät ole ollut tässä ajaessa jalas, hyvin tämmöiset kevyet tennarit vain, niin ei tuo nyt oikein enää tahdo pärjätä niissä lämmöissä niin kuin tuota kabiinia lämmittämään. Varsinkin kun se akkukin oli kylmä, mä en tiedä yrittääkö se kuitenkin sitäkin siihen vähän energiaa sinnekin työntää. Niin joo, vähän kylmä oli, mutta kyllä siinä pärjäs jollakin lailla. Mutta kyllä se C-Model 3 kanssa oli ihan sama, että sitten kun menee yli 30 pakkaset, niin kyllä se alkaa vähän vilponen sitten jo olemaan. Ja no joo, siitä nyt sitten Rovaniemeltä otettiin sitten suunta eteenpäin tänne Kemin suuntaan ja laturiksi otettiin tuossa toi Kuivaniemen Neste sitten tuossa Kemin jälkeen ja Simon jälkeen, missä se tuossa olikaan, mutta sinne kun päästiin, meillä oli joku 25% akussa suurin piirtein, mikä ihan ok. Ja siellä oli kaikki 4 laturia käytössä. Sitten siihen tuli just yksi Audi ennen meitä, että me oltaisiin jouduttu sekin siinä odottelemaan, niin hetki ihmeteltiin ja todettiin, että jahas, tuossa on noin 8 kilometrin päässä seuraava paikka. Tää mikäs Merihelmi, mikä tämä ravintola olikaan, mikä ei ainakaan tällä hetkellä näytä olevan auki, mutta täällä oli tämmönen yksi Rechargein tolppa, jossa oli jo yksi auto, mikä taisi kans lähteä sieltä samasta paikasta aiemmin liikkeelle. Ja no mä en saanut tätä sitten käyntiin ensin ollenkaan. Otettiin tuo toinen kaapeli tuosta autohon kiinni ja kokeilin sillä Rechargein sovelluksella, niin no ei se puhunut mitään, tai puhui se sen verran, että hylkäsi sen tapahtuman ja mä kokeilin sitten vaihtaa, mulla oli joku kortin debit-puoli sinne laitettu, niin Apple Payn kautta vaihdan sinne sen credit-puolen kanssa, että jos oli siitä kiinni tai jotakin, niin ei, hylkyä tuloa aina vaan. Ja no sitten se lähti se toinen auto siitä pois, kerkesin kysyä, että teilläkö pelaa, ja sanoin, että joo, kyllä pelasi ihan hyvin, ja he just lähti siitä sitten, niin otettiin siitä se toinen piuha kiinni sitten, ja ihan sama ongelma sen kanssa, sitten ei se ollut yhtään sen parempi. Siinä kun oli muutamat katevaraukset sinne jo tehnyt, niin sitten vielä ajattelin, että niin, olisikohan tässä lähimaksuja. Menin kattoon tuolta, se oli täällä tolpan sivussa tää paneeli, täällä näin, niin täällä itse asiassa täällä oli lähimaksu tuossa, ja sitä koitin, niin sitten rupesi pelaamaan, ja nyt se täältä hönkii tulemaan. Olisi meillä sen verran virtaa tuossa vielä, että oltaisiin päästy takaisinkin tonne Kuivaniemeen jonottelemaan sitten, mutta onneksi tämä nyt sitten lähti pelaamaan, mutta tässäkin mielessä pikkuisen on niin kuin käydä hermoille tämä homma, että kyllä on nyt ollut vähän vastoinkäymisiä tässä, että kyllä tämä kotiin pääsy myöhästyy jonkin verran siitä, mitä alun perin oli ajatus, mutta se on nyt tällainen retki tällä kertaa ja nyt ulotaan se niin kylmät, että menen tuonne autoon. Meni mutta tuo Range Rover justiin meidän ohi tuossa motorin vasentakaistaa ja ei mennyt kauaa, niin virkavalta nappasi tuonne sivuun ja jonkinmoista muistutusta sillä varmaan tarjoillaan. No niin, nyt ollaan täällä tutummassa miljöössä täällä mun tallin sisällä ja tuo oli aika jännä tosiaan tuo paluumatka tuolta pohjoisesta, että on varmaan tosiaan kyllä kaikista ikävin sähköautoreissu, mitä on tullut tehtyä, että valtava kontrasti oli siinä niin kuin meno- ja paluumatkan välillä ja joo, kaikenmoista. Me käytiin sitten vielä sen edellisen pätkän jälkeen lataamassa tuolla Raahessa ja sitten piti vielä Kokkolassakin ottaa pikkasen, eli Raahessa me käytännössä syötiin siinä samalla sitten siinä ja sitten Kokkolassa piti se pikku stoppi, niin otettiin joku jätskit siinä sitten vielä pahimpaan mielipahaan. Ja no ei siinä niin suuri se mielipaha ollut ja kyllä tuossa nyt sitten tänään tuossa kun syötiinkin, niin oli puhetta, että ei se nyt lopulta sitten niin tunteisiin mennyt kuitenkaan tuo homma, että vaikka se siinä oli aika tympien tuntusta, ainakin mulle, en tiedä oliko muille, mutta ei jäänyt mitään traumoja ehkä sitten kuitenkaan. Mutta oli ekaa kertaa semmoinen reissu, että mieluummin olisin mennyt joko polttiksella tai sitten jollakin vähän paremmalla sähköautolla. Ei tässä muuten, tämä luukku oli nyt sitten tämmöinen typerä, ehkä jossain määrin tyyppivika tossa, mutta sitten pahinta oli se tosiaan se kylmän akun täyttäminen, että siitähän ei meinannut tulla mitään.
tänne mä oon tämän tosiaan tuonut tänne talliin sen takia, että tämä nyt vähän sulaisi. Se on täällä varmaan parisen tuntia ollut. Avoauto pääsi tonne kunnolla jäähtymään pakkaseen. Ja mä kerkesin tästä ottaa jo boksikin tuolta katolta pois ja muutenkin auto tyhjätty ja näin. Niin päästään vähän tutkimaan, että saadaanko tää lukko nyt johonkin suuntaan tästä menemään. Ja tosiaan niin siitä eilisestä paluusta vielä sen verran, että kello oli 11:30 illalla, kun me oltiin kotona, ja me oltiin tosiaan aamu 6 lähdetty sieltä Saariselältä ajelemaan, että semmoinen 17,5 tuntia nyt sitten siinä matkan teko, että oli se aika fyysinen jo, ja sellainenkin ihme koettiin, että mä annoin vaimon ajan loppumatkasta. Mä rupesi kerta kaikkiaan väsyttämään niin paljon siinä kohtaa, että totesin, että kyllä nyt on parempi meikäläisen siirtyä ratin takaa pois, niin siellä oli muut, siinä matkan aikana jo nukkunutkin välillä, niin siellä oli paljon skarpimpaa silmää sitten tarjolla, mitä meikäläisellä. Mutta joo, tästä mä tiputtelen nyt vettä edelleen, niin kokeillaan nyt ihan ensimmäisenä vaan, että pökätään tuota luukkoa vähän kiinni päin. Menisikö se? No, aivan vallan yhtä hyvin toimii, mitä siellä reissunkin päällä, että ei mene niin kuin mihinkään suuntaan. Koitan täältä näytöltä vielä, että sanooko se siellä mitään. Hei! Nyt! Sehän antoi tuolta sisältä nyt kuitenkin näköjään tehdä sen lukon avauksen, vaikka se ei niinku tuolta sovelluksesta sille tehnyt mitään ja eikä toi manuaalijuttu, niin nyt se kuitenkin jotakin kierrätti sitä lukkoa, niin tämä pomppasi aika lupaavasti nyt. Joo! Se oli sillä selvä tämä homma, mutta voin kertoa, että tuo ei kyllä aiemmin ole toiminut tuo konsti, että se ei ole tehnyt tälle yhtään mitään. Että ehkä se on nyt sulannut sen verran, että se sitten tuolla lähti pelaamaan. Kyllähän tuo täytyy tuo lukko varmaan vaihtaa tähän. Kyllä niitä vissiin näihin on vaihdeltu sitten näistä syistä. Kerta mä oon sitä voidellutkin ja ei siitä ole ainakaan ollut apua. Tai sitten mä en ole osannut voidella oikeasta paikkaa. En tiedä, mutta ehkä mä tarkkailen tilannetta nyt vielä ja katsotaan, kun se seuraavan kerran takkuaa, niin viimeistään sitten mä katon, että varaanko mä tälle ajan huoltoon suoraan vai voisi oikeastaan kyllä katsoa netistä, että mitä tuohon maksaa, jos tuohon hommaisi sen lukkoyksikön, että saako niitä jostakin muualta kuin ihan tuolta marmoritiskiltä, niin sitä voisi myös katsella. Tää oli erilainen video kuin mitä mä ehkä ajattelin, että mitä tämä olisi, mutta tämä oli toisaalta tällainen aika rehellinen katsaus tähän sähköautomatkailuun tällä autolla ja lopputulemana mä sanoisin nyt, että älä osta tätä autoa, jos asut Lapissa ja haluat ajaa pitempiä matkoja. Älä kerta kaikkiaan, älä koske tähän Mach-Ehen. Ei ainakaan tähän takavetoversioon. En tiedä, onko ne neliverot yhtään parempia. Justiin tuolla Facebook-ryhmässä joku moitti tätä pikkuakkusta takavetoa, että oli ollut ihan vastaavia ongelmia. Tämä isoakkuinen takaveto, niin voin kertoa, että ei ainakaan yhtään sen parempi ole. Ei korkeintaan huonompi. Niin. Se on mun mielestä semmoinen, että siinä ei kannata ittiänsä kiusata. Totta kai jos sillä ajaa vaan sillä on niin lyhyempää matkaa sielläkin, että pystyy aina kotilaturista lähteä lämpimäksi lämmitetyllä autolla, akku on lämmin ja näin, ja jos ei välttämättä edes tarvitse ladata siellä matkalla, niin silloinhan se toki toimii. Mutta en ottaisi riesakseni. Nyt täällä sitten niin kuin Pohjanmaan suunnilla, niin mä uskon, että tällä pärjätään ihan hyvin. Ei me nyt niin usein tunneta pitkiä matkoja pohjoiseen, ja tuostakin nyt selvittiin. Siinä oli nyt vähän kaikkea, mutta siitä selvittiin ja näin, niin. Mutta tuo on semmoinen ominaisuus tuo kylmänä latautuminen, että sitä ei kyllä hirveästi mun mielestä niin kuin käydä läpi, niin kuin, kun nyt Suomitubessakin tehdään monia hyviä vallan loistavia autotestivideoita, niin varmaan aika harvoin on mahdollistakaan niin kuin säidenkään puolesta niin kuin tehdä semmoista testiä, että mitä se nyt sitten on, että jos ihan jääkylmällä akulla lähtee pikalaturiin, niin mitä sieltä tulee, niin se olisi kyllä hyödyllinen tieto, mutta ei mullakaan ollut sillä lailla niitä satunnaisia kommentteja siitä, että tämä ei ole hyvä talviauto, niin niitä tietysti on enemmän ehkä siitä niin kuin kabiinin lämpiämisestä. Ei sekään nyt mikään loistava tässä ole, mutta että sen kanssa mun mielestä pärjäsi jollakin lailla ainakin paljon paremmin, mitä tuon sitten latauksen osalta. Mutta no, nyt tiedetään tästä. Älä sekaannu, jos lataat usein jääkylmää akkua pikalaturilla. Tämä on siihen tosi huono auto. Mutta tämä on muuten mun mielestä oikein hyvä auto. Tässä on paljon hyvää, en mä sillä lailla moiti, mutta että se on näissä sähköautoissa justiin, että niitä ominaisuuksia on niin paljon erilaisia ja niitä pitäisi saada sovitettua sitten siihen omaan käyttötarpeeseen, niin tuommoista pitäisi sitten ottaa huomioon. Mutta mehän palataan sitten taas myöhemmin, eli kiitos ja hei!